Daavidin psalmi. Herra sanoi minun herralleni, istu minun oikealle puolelleni, kunnes minä panen sinun vihollisen sinun jalkojesi asti laudaksi. Herra lähettää sinun voimasi sauvan siionista. Hallitse vihollistesi keskellä. Sinun kansasi on valmis voimasi päivänä. Pyhyyden kauneudessa aamun kohdusta asti sinulla on nuoruutesi kaste. Herra on vannonut eikä kadu. Sinä olet pappi ikuisesti melkisedekin järjestyksen mukaan. Herra sinun oikealla puolellasi lyö kuninkaiden läpi vihansa päivänä. Hän tuomitsee pakanain keskuudessa. Hän täyttää paikat kuolleilla ruumiilla. Hän haavoittaa päitä yli monien maiden. Hän juo purosta tiellä, sen hän nostaa päänsä. Tämäkin psalmi on saanut kaikenlaisia horina huomioita monenlaisilta kriitikoilta. Syytähän usein on ollut se, että, että tuolla on tässä psalmissa kaksi jaetta joita on lainattu Uudessa testamentissa. Tässä psalmi 110 ei ole sen materiaalia kuin psalmi 2 tai psalmi 45, eikä niin paljon kuin vaikkapa psalmi 68 tai psalmi 89. Mutta silti monet oppineet korottavat tämän jonkin ainutlaatuiseen asetelmaan tämän psalmin. Jotkut kommentaattorit ovat sanoneet, että tässä on Vähän tarpeeksi Daavidia paitsi kirjoittajana. Ja että hän ei ole tässä juurikaan mukana kuin vain pieneltä osalta, mutta Kristus olisi kaikessa mukana. Näin jotkut kommentaattorit ajattelevat. Sikäli hämmästyttävä väite, kun Jeesus Kristus on kuitenkin heitetty pois yhdeksästä jakeesta, mitä tuli edelliseen psalmiin. Ja että yksi on lainattu kuusi kertaa uudessa testamentissa mutta mitä tulee myös Jesaja 66 ja 24 niin sitä on lainattu Jeesuksen taholta kolme kertaa yhdessä evankeliumissa Psalmi 110 ja 1 sitä ei ole lainattu kahdesti missään evankeliumissa Jakessa kaksi, Herra lähettää sinun voimasi sauan Sionista, hallitse vihollistesi keskellä. Hyvin selkeä milleniaalinen jae. Kaikin puolin, jos näitä psalmeja olet seurannut tässä nyt, niin on varmaan hyvin selkeä, että missä vaiheessa ollaan Kristuksen toisen tulemuksen jälkeisessä ajassa heti, heti siellä sitten milleniumissa eli tuhatvuotisessa kuningaskunnassa. Ja kolme sanoa, että Kristuksen voiman päivänä, kun hän tulee maan päälle kuningasten kuninkaan ja herrain herrana, niin juutalaiset ovat halukkaita hyväksymään ottamaan hänet vastaan niin kuin Pilatus alun perin kirjoitti ylös. Tämä on Jeesus juutalaisten kuningas. Ja kolme sanoa että juutalaiset tulevat olemaan halukkaita pyhyyden kauneudessa koska siellä tulee olemaan silloin pyhä kuningas ja hän tulee olemaan pyhällä kukkulalla pyhillä standardeilla ja vaatien pyhyyttä Tähän voi vaikka katsoa Mattiosluvut 5-7, Jeeselluk 2 ja Sakaria luku 14 ja Get 20-21. Tuo Kristuksen nuoruuden kaste on tuollainen hyvin virvoittava. Se, jonka saadaan toisena adventtina. Sen sijaan jos verrataan sitä pieksämiseen, jonka hän sai ensimmäisen adventin aikana. Hänen nuoruutensa ja voimansa uudistuvat ei ainoastaan tällaisen ylösnousemuksen ja taivaaseen astumisen puitteissa, vaan siinä voiman merkityksessä ja vahvuudessa, että hän voi tuhota vihollisensa. Kalevilla oli tämä nuoruuden kaste lainausmerkeissä, kun hän oli 85 vuotta vanha. Katso Joosua luku 14 ja 10 ja, 11. Toki voimme tehdä myös hengelliset viittaukset, niin kuin aikaisemminkin olemme sanoneet. Että pyhyys on Kauneutta lainausmerkeissä, koska se miellyttää Jumalaa. Se saa aikaan sen, että Jumala ilmestyy ilmest ilmestyttää itsensä ja se ylläpitää yhteyttä Jumalan kanssa. Se näyttää sen, mitä ihminen on kykenevä menemään Jumalan kanssa tässä elämässä ja Jumalan kautta. Mutta voi sanoa kuitenkin näin, että kovinkaan paljon tämmöistä lainausmerkeistä omistautuneisuutta ei näissä jakeissa yksi ja kaksi ei niinkään ole. Nämä ovat toisen adventin opillisia totuuksia. Jai neljä on selitetty niin pitkälle kuin vain voi, tuolla hebrealaisissa. Davidilla on oikeus puhua Melkisedekistä, koska David astuu tällaisen papin virkaan kahdesti ilman, että joutuisi mitenkään kärsimään siitä. Ensimmäinen Samuel 21 ja 5-6 ja toinen Samuel 24 ja 24-25. Saul oli lempattu ensimmäisen kerran, kun hän teki liikkeensä tuohon suuntaan 1 Samuel 13 ja 1914. Niin kuin David on Juudan heimosta, Melkisedek oli kuningas Juudan pääkaupungista, Jerusalemista. Tämä pappiskuningas löytyy myös kolmelta mieheltä vanhassa testamentissa – Nooalta, Moosekselta ja Daavidilta. Ei kannata koskaan epäillä sitä, etteikö Mooses olisi ollut kuningas. 5 Mooses luku 33 ja 5. Tai sitä, että Noa oli kuningas. Noa oli nimittäin kuningas kaikkein, sanotaanko kaikkein suurimman alueen kuningas ja kuningaskunta, mitä ihmiskunta on koskaan nähnyt ja jota kukaan on koskaan hallinnut tai jota kukaan koskaan tulee edes hallitsemaan. Noa hallitsi koko tuota silloista kuningaskuntaansa, koko maa palloa. Paitsi sitten, mitä tulee tietysti toiseen adventtiin, kun mennään sinne asti. Profeetta kuningas löytyy Joosefista, Saulista ja Joosuasta. Profeetta pappi löytyy Samuelista, Aaronista ja Esrasta. Mutta täydellinen yhdistelmä, profeetta, pappi ja kuningas, löytyy ainoastaan Nooasta, Mooseksesta ja Daavidista. He ovat hallitsijoita, he profetoivat ja he uhraavat uhreja, jotka ovat Jumalalle mieluisia, otollisia. Katso 2 Samuel luku 24 ja 25. Melkisedek on myös profeetta, pappi, kuningas hän on esikuva Jeesuksesta, Kristuksesta, profeetta, voi sanoa silloin joskus noin neljä ennen Kristusta, jos sieltä lähti tuo syntymä, sitten sinne noin 33, Anna Dominiin, pappi, sitten tuolta vuodesta 33, aina sitten näihin päiviin, plus tästä eteenpäin, mitä ikinä tuleekin, ja kuningas sitten näistä päivistä, niin tai milloin hän tuleekin sitten takaisin, suokoon Herra, että pian, niin siitä sitten eteenpäin. Ja viisi on viittaus tuonne Joel luku kahteen, ilmestyskirja luku 19 ja niin edelleen. Ja kuusi on kirjaimellinen ää, tuomio kirjaimelliselle, kirjaimellisille, pakanoille, niin kuin Joel luku 3, Matteus luku 25 ja Psalmi luku 5, 15 ja 19. On ainakin kymmenen kuningasta, jotka voidaan löytää tuolta. Katso ilmestyskirja 17 ja 12. Nämä ovat ö, tuomarien kirja 5.19 kuninkaita. Ja kuusi on hyvin selkeä siinä, että siellä tulee olemaan todellakin tarpeeksi kuolleita ruumiita maan päällä tuossa adventtina toisen adventtina jotka täyttäisivät varmaan jonkun laskuopin mukaan 20 000 jalkapallostadionia. 200 miljoonaa kuollutta ruumista ovat siellä sitten maan päällä mätänemässä Harmakedonilla. Mutta ennen sitä voi sanoa, että yksi miljardi, noin yksi miljardi varmaan hyvinkin, todennäköisesti kuolee tuolla kolmannessa maailmansodassa vielä ennen tuota. Ja voi sanoa, että noin yksi miljardi kuolee kaikenlaisiin demonisten hirviöiden taholta ilmestyskirjaluku 6 ja 78. Ja tähän ei vielä tule kuulun mukaan ne, jotka kuolevat maanjäristyksessä, tsunameissa ja tulvissa, raemyrskyissä ja näissä tulimyrskyissä, jotka tapahtuvat suuren ahdistuksen aikana. Hän tulee täyttämään paikat kuolleilla ruumiilla, jäi kuusi. Nuo haavoitetut päät, niistä olemme keskustelleet aiemmin, katso psalmi luku 7 ja 16. Sitä voi verrata sinne 1 Mooses 3.15, roomalaiset 16.20 ja Habakuk 3 ja 13. Ja nämä jakeet toisaalta antavat aika hyvin osviittaa tuohon jakeeseen seitsemän, vaikka se yleensä on ollut aika vaikea ö, sijoittaa opillisesti. Ja harvemmin kukaan kommentaattorikaan on kovin paljon jakeesta seitsemän mitään sanonut, mutta kolme edellä jaetta on siihen aika hyvä muistaa mukaan. Ö, mutta jos katsotaan, miksi noita kuolleita ruumiita tuolla jakessa kuusi, niin kumma kyllä liittyvät jollain tavoin tuohon Kidronin puroon, Jeremia kirjailu 31 ja 40. Ja se on jälleen tämä sama puro, jonka Jeesus ylitti mennessään tuonne veriseen tuskaansa ketsemaanen puutarhaan, Johannes 18 ja 1. Ja ottaen huomioon sen tosiasian, että tuon kansojen tuomiolla on tuo Joosafatin laakso, joen luku 32, ja se näyttää tieltä tarkoittain, että kun Herra Jeesus Kristus pysähtyy siellä tiellä, lainausmerkeissä tuomitsemassa vihollisensa, Matteus 25, luku 32. Ja hänen lampaansa, myös siinä mukana kuvioissa, vuohet ja lampaat. On varmaa, että hän ylittää tämän puron toisen adventtina, sillä hän etenee tuolta olivivuorelta, öljymäeltä, kai niin kuin sanotaan, Jerusalemiin, sitten tuon Lainausmerkeissä itäisen portin kautta. Tuon hengellinen viittaus on tässä ehkä helpompi. Hän nostaa päänsä siinä merkityksessä, että hän virvoittuu ja rohkaistuu tuomarien kirjan luku 15 ja 18-19 tuon taistelun jälkeen. Tai sitten hän nousee ö, ikään kuin taisteluun innolla, niin kuin Kideonin 300, jotka joivat tuosta purosta. Kuitenkin niin, että samalla eivät ottaneet katsettaan pois tuosta ympäröivästä alueesta, joka oli heidän ympärillään siinä. Eli oli, olivat samalla hyvin huomiokykyisiä. Tuomarien kirjat luku 7 ja 6 eräs mielenkiintoinen huomio tähän puroon vielä se, että mitä tulee Daavidiin. Tähän toiseksi suurimpaan esikuvaan, mitä tulee Kristukseen raamatussa. Hän pysähtyi purolla, ensimmäinen Samuelin kirja luku 17 ja 40, juuri ennen kuin kivitti tuon Goliatin sitten uneen niin sanotusti, kun taas tuo Goliat itsessään on täydellinen esikuva Antikristuksesta joka saa osuman sitten samaan paikkaan kuin Antekristus, eli hänen päänsä niin sanotusti haavoitetaan. Eikä voikin hyvin sanoa, että raamatussa palaset luoksahtavat aina mielenkiintoisella tavalla paikalleen. Mitä tulee raamatullisuuteen, historiallisuuteen ja todelliseen tieteeseen ja sen todistuksiin, niin ne hyvin kuvaavat aina sitä, että kaikki kansakunnat, päättyvät lopulta moraaliseen ja hengelliseen romahdukseen, valitettavasti. Niin kuin tuo toinen Arventikin, sen tulee hyvin näyttämään, mikä romahdus tälle maailmalle tulee. Suurin oppi kirjoituksissa on se oikein kunniakas kirkkauden korotus, mikä tulee Herralle Jeesukselle Kristukselle ja hänen maanpäälliselle kuningaskunnalleen kun hän tulee takaisin. Jesaja luku 11, ja 1 9, Habakuk luku 2 ja 14, ilmestyskirja luku 20, ja 1 6.